Korttien säännöt ovat seuraavat. Ehdokkaat väittelevät annetusta teemasta tällaisten sanapelikorttien avulla. Ja jokaisessa kortissa on yksi sana, jonka pitää sisältyä ehdokkaan käyttämään lauseeseen. Esimerkiksi tässä kortissa tuo sana on valta. Ja tuo lause saattaisi kuulua esimerkiksi niin, että valtaa ei ole, ellei sitä itse itselleen kahmi. Näillä yllätyssanoilla me yritämme hiukan testata teiltä oivalluskykyä, hoksnokkaa ja reaktionopeutta. Ja niin kuin nyt huomaamme, niin molemmilla presidenttiehdokkailla on 5 korttia kädessä. Ja vuoron aikana voi käyttää kaikki nuo 5 korttia ja niistä löytyvät 5 sanaa tai halutessaan vain 1 kortin ja 1 sanan, jolloin vuoro siirtyy toiselle. Lopuksi käsi kuitenkin pitää pelata tyhjäksi. Vaikuttaako selvältä säännöt? Ihan selvät säännöt. Hyvä, Eikö tämä onnistu? Selvä. Ja te hyvät katsojat. Semmoinen, te olitte molemmat Lipposen hallituksen ministereitä vuonna 1995-1999. Siitä te olette riidelleet tässä loppumetreillä. Tämä viimeinen korttipeliteema on näin se meni Lipposen hallituksessa 1995-1999. Siis näin se meni Lipposen hallituksessa 1995-1999. Ja Sauli Niinistö vuorostaan. Julkisesta taloudesta pidettiin hyvä huoli. Joskus kokoukset olivat yhtä kärsimystä. Sauli lähti tupakalle silloin. Minulla oli hyvä kokouskulttuuri. Minä kannatin luonnonsuojeluarvoja, eräs toinen ei. Ja minä puolestani kannatin luovuutta, eräs toinen ei. Tästä hallituksen joistakin päätöksistä seurasi kansalaisten vieraantuminen politiikasta. Kilpailuyhteiskunta oli siihen aikaan eräs keskustelun aihe. Suomalaisessa yhteiskunnassa on joskus liikaa hierarkiaa, siitäkin puhuttiin. Ja jälleen kerran kaikki me olimme syyttömiä niihin leikkauksiin. Poliittisilla päätöksillä, joita silloin tehtiin, on suuri merkitys tänä päivänä. No, keskiarvo saattaa jäädä suhteellisen alas kuitenkin. Ministerien taitoakin joskus punnittiin. Mutta he olivat hyvin solidaarisia toisilleen. Joskus heräsi sellainen pieni toivon kipinä. Kun esitin pari hyvää arvoa. Aina valtiovarainministeri ei keskittynyt olennaiseen. No, hän korosti erityisesti kumppaninsa älykkyyttä. Kuuli jopa naisministereistä, joilla vallitseva tunne oli pelko. Mutta sen jälkeen valitsi täysi rauha. Enää ei nostoja. Käsi tyhjäksi. Käsi tyhjäksi. Mitä? Käsi tyhjäksi nyt. Kuka voi enemmän kortteja? No, ei se mitään. No, se hallitus on kuitenkin kuollut. Nyt pelataan kädet tyhjäksi. Selvä. Okei, selvä. Ei liity minun ominaisuuksiini, mutta kuitenkin uskon, että en ole rumimmasta päästä. Ja ellei se pidä paikkaa, niin toivon muutosta. Hallituksessa löytyy usein yhteinen kieli. Tiedekysymykset olivat siellä paljon esillä. Puhuttiin myös politiikan teoriasta. Kyllä.